Moi, mä oon Niko. Mä oon Moona. Santeri! Sano, mä oon Santtu. Moi! Sano, mä oon Santtu. Mä oon Santtu. Sosiaankin mulla ei juttu kesken. Stop the music! Viime videossa mut pränkättiin. Roll the clip. Niin, ja tsärään. Tulko vaan katso tilanne päivitys siis? Tää on mun huone. Ei. Täynnä elmukelmua. Siis katsotaan, tuossa on niin paljon tuota elmukelmua, että siihen ei varmaan satu edes kuluttaa. Mitä siellä sun alla mun kamera? Siis mun piti saada yksi päivä mun bokserit täältä. Se menee tähän vaan reijään ja kalastin täältä välistä. Että nyt ollaan päästy vain Nikon ja Santun elämää sarjassa siihen jaksoon, missä juhlajaksoon vihdoin päästään eroon jostakin henkilöstä. Hei, lopettakaa! Hei mun neuvosto. Äänestänyt. Selviytyissä. Tosissaan, tänään me vietetään Mona-Alinan, vai mikä? Ulina. Mona-Ulina. Joku tämmönen, niin sen päivää. Joo. Viimeistä kertaa. Kyllä. Vähän niinku vain Niko ja Santun elämää sarjassa, siinä on semmonen niinku aina artistin päivä, niin tänään on tubettaja Mona-Ilonan päivä. Tänään vain Nikon ja Santun elämässä olemme kokoontuneet Muna-Ulinan päivän pariin. Katsotaan, mitä tämä Ulinan päivä tuo tullessaan. Tosiaan kiitos kaikille, että olette tullut tänne mun päivää viettämään. Tämä merkitsee mulle tosi paljon. Ja kun tubettaja me kaikki ollaan, niin mä haluaisin näyttää teille aluksi tämmöisen yhden videon. Se oli mulle tosi tärkeä video, sillä siitä tuli mun paluu YouTubeen. Hyvä video! Kiitos! Musta tuntuu niin, että pojat ei pärjää ilman mua. Siis mä uskon, että niille tulee niin ikävä mua. Mä oon tullut joka päivä niiden ovelle pimpottaa ovikelloa ja ne varmaan niin nauttii siitä, koska onhan mun kanssa niin mukava olla. Ja mä nautin niiden kanssa olosta ja nekin varmasti nauttii mun seurasta tosi paljon. Tosissaan tänähän on se Monan jähmästä, kun tämmöisen päivässä lähtee sinne Lontooseen, niin mä en oo mitään päivää ottanut näin paljon kuin se, että tää Mona lähtee. Kun ihan jos rehellisiä ollaan, niin eihän sitä ollut muille mitään muuta kuin haittaa. Ollaanhan me siitä vähän hyödytty tällä meidän kanavalla, kun oli siis se yksi video, missä häviäjä riisuu ne vaatteet. Niin olihan se aika klikpateiset humpnaili siinä. Mitenkäs toi sun YouTubeen paluus, miten se meni niin omasta mielestä? Se oli... Kaikessa rauhassa. Mikä ajoi sut tähän paluuseen siis takaisin? Ehdottomasti raha. Muista Mona, että raha on vain raha. No mitä sanoi? Joo, niin. Kiitos tosissaan, että saatiin tänään tulla tänne sun jäähyväs iltaan. Ja mulla olisi yksi esitys sulle. Haluan näytellä ton sun space cakea aamupalaksi. Vitsi, se on yksi mun lempari mielestä. Joo. Oikeesti, joo. Mun munkki. Joo. Tää plus keksitty parodiaan keksitty juoma on ihan superhyvä juoma. Tästä löytyy kaikki, mitä sä tarvitset. Tai no oikeestaan, en mä edes tiedä, miksi mä teille näitä tässä kerron. Mutta ollaan oikeesti vaan maksettu tähän. Ja mun on pakko sanoa tää, että tää on ihan hirveen pahaa. Oi Santeri! Moi. Mä oon niin onnellinen, että sä valitsit tän. Ihan liikutuin tästä esityksestä, oli niin. Mites tää teidän suhde tulee sitten kestämään tämän Lontooseen muuttamisen? Santun ja sun. Tää meidän suhde on ollut vähän tämmöstä niinku kameroiden takana piilossa olemista. YouTube-kommenteissa ollaan paljon kyselty, että onks Muna ja Santtu käynyt toikin, onko ne yhdessä? Onko käppi kolossa? Mutta... Erosta tulee todella hankalaa. Temptation Islandissa jo erottiin ja me päästiin siitä yli. Tää on nyt toinen koettelemus teidän suhteessa. Jep. Mun valinta ei varmaan tule kellekään yllätyksenä, niin joo. Se on tää elämäni kauhean valkoisen. Vau, wow, tosi hyvä valinta. Miksi valitsin tämän, kun tää oli ainoa video, minne tuli näyttökertoja sun palun jälkeen? Ihana Niko, niin. Ihana Niko. Tästähän se tarina vasta alkaa. Odottakaapas hetkinen. Mä herään 11 aamupäivällä ja mä rupean puhumaan suomea. Ja yhtäkkiä mä älyän, että tämä poliisi on ruotsalainen.
Sitten mä sanon sille, Jag talar inte på svenska. Ja mä kerään kamppeeni. Ja ovella mä sanon sille, good sex, bye! Tässä ohjelmassa on tapana aina, että sä valitset yhden meistä niin kuin tähän duon kanssasi. Joo, mä päätin valita teille molemmat. Ja mä valitsin videoksi arvaattumettajat Niko ja Santtu. Siirrymmekö lavalle? Joo, totta kai. YK ja YKK. Moi, mä oon Niko, mä oon Santtu, mä oon Moona. Ja mä oon Moona, hei! Me pois meidän videolta. Enpä me, hei! Me nyt tultiin valtaamaan tää kanava. En muista sanoja. Jee! Yeah. Se rimmat. Yes. Se oli hyvä, se oli yes. Hyvä. Hyvä. Yes. Hyvä pojat, hyvä pojat. Sitten me jatketaan, kuulkaas, nyt tosissaan näitä oikeita munan jäähyväisten viettelemistä, koska hän siis oikeasti lähtee sinne Lontooseen. Joo, ei ollut mikään. Ei ollut clickbait, koska muna ei tälläkään videolla sitten. Tällaista on chilling killing, tää behind the scenes matsku. Täällä me vaan makoillaan. No, ruokalepo pitää olla, et jaksaa. Sä voit makaa, mut ei petaa. Kanotako peti? Jääks kanotako peti? Eikö mä oon ihan jossain muulla pedillä kuulin. Jää joku muun kanssa. Niin, roll the clip. Mäkin istut ruoanlaittoon, kun mä teen sitä kanotako petiä. Mä oon jossain ihan muulla pedillä joku ihan muun kanssa. Meinas unohtuu tosissaan siinä Vain elämää -ohjelmassakin, se niillä tekee sen konserttiesityksen, niin nyt on vuorossa Vain Nikon ja Santun elämää -konsertti. Tämä plus keksitty, parodia on keksitty. Maito on superhyvä maito. Tai no oikeastaan, en mä edes tiedä miksi mä teille sitä tässä näin puhun, koska minut on oikeasti vain maksettu tähän videoon. Se on oikeesti ihan hirveää. Hei, hei, hei! Skyt, skyt! Seuraavana ohjelmanumerossa on Meet and Greet. Oh my god, saatko sä vaan sen kumaan? Joo, saa, totta kai. Saatko mä nimmarin? Joo. Kiitos! Hyvä, joo. Kun Mona on ollut aika monella meidän tämmöisellä videolla, niin me keksittiin, että voisi tehdä tämmönen parhaat hetket Monan kanssa. Nyt on rohkeat clip. Nyt se tuli. Hirmat kiinni. Paljon tsemppiä vaan! Ei ollut varaa siis kokonaiseen kakkuun. Kiitos! Aplodeja, aplodeja! Meillä on oikeesti sulle yksi lahja, mitä me halutaan. Jee! Yeah. No niin. Take my hand. Take my hand. Apua, oikeesti mä. Ottakaa. Täältä tulee yllätys. Apua, oikeesti mua pelottaa. Sielläkö se yllätys oli? Hei. Hyvää matkaa! Pöysiin! Älä sotke! No niin, tää on hyvä hetki käyttää tilanne hyväksi, kun siellä Mona siivoo lahjansa pakettiin, niin me luetaan nyt päivän kommentit. Allutse Pro kommentoi, että noissa vaatteissa Nikosta tulee Suomen kuumin kesämies. Kyllä! Ai et! Ehdottomasti kyllä päät kääntyy, kun näillä kävelee. Nyt tulee viimeinen päivän kommentti. Ja se on Ruusulta. Hashtag Mona takas. Harmi nyt Ruusu, että rip. Minä lähden. Rip. Kyllä. Rip. Tällässä on. Sydämeni osumassa. No niin, nauttikaa. Mutta hei, muistakaa, tässä välissä ei näyttää yhtään mistään ennen kuin ollaan tilattu se YouTube-kanava. Tykätty tästä videosta, kun Mona. Smash that slime-puppa. Kiitos ja kuitti. Kiitos kaikista näistä hetkistä, mitkä olen niin kokenut. Tällainen slime-haaste tällä kertaa näissä videossa. Hei, moi, hei. Moi. No niin, Mona, sun pitää nojaa tohon hökkeliin. Hyvä, vielä vasemmalle. Vielä enemmän. Hyvä, nyt, oota, voi vielä vasemmalle. Joo, se on täydelle. Hyvä, yes. No niin, Mona, sun pitää nojata taas tohon. Vielä vähän vasemmalle.
Joo, vielä vasemmalle. Hyvä, hyvä, vielä vähän. Jes, hyvä, täydellistä. Just näin.